Tässä on paljon kysymyksiä ja niin kuin Ari sanoi, niin meidän niin kuin keskustelut tai neuvottelut australialaisten kanssa ovat sellaiset, että he lähtevät meidän kanssa yhteiskehittämiseen. Ei niin, että me ostamme heiltä valmiin paketin. Ja kun katsoo sitä heidän niin kuin eri vaiheissa käyttämiään ympyröitä, niin nekin ovat vaihdelleet ja varsinkin ne sisällä olevat kysymykset ovat vaihdelleet ja niitä kysymyksiä, ne jotka katsoivat näitä kiertävää nippua julkaisuja, niin ne on niin kuin eri tavalla kysymyksiä ammattilaisille, miten ottaa joku puheeksi tai kysymyksiä niissä kirjasissa. Et siinä mielessä tämä ainoa suomennos, joka tästä ympyrästä on, niin siinä olevat kysymykset ovat tämmöisiä niin kuin johdattavia tai avaavia. Tämmöisistä asioista on hyvä puhua perheen terveydestä, terveellisestä ruokavaliosta, terveellisesti aktiivisesti. Mutta jo nyt kun katsoo sitä, miten he niin kuin tässä loppuvaiheessa tätä ykköstä teki, niin siellä oli... Et käyttää, että niinku perheellä on, ei niin, että on saatavilla, Suomessa kaikilla olisi saatavilla, vaan kysymys onkin se, että et osataanko käyttää, että onko ne käytössä, jotka saattaisivat palvella. Tämä tulee just vammaisten vammaisten lasten kohdalla erityisesti kysymyksiä, että et onko ne mahdollisia, onko niitä sitten saatavilla tarvittaessa. Ja tämä kysymys 1.0 ja 2.0 erosta on se, että 1.0 on fyysinen terveys ja mielenterveys kahtena erillisenä. Ja tästä me on käyty eri foorumeilla keskustelua ja on niin kuin aika suuri konsensus ollut tähän mennessä siitä, että me ajatellaan, että Suomessa olisi hyvä lähteä tällä liikkeelle. Nythän tämä ei tarvitse meilläkään niin kuin olla kiveen hakattu malli, vaan että siinä vaiheessa, kun toivon mukaan jotkut täälläkin olijoista lähtevät kouluttajakoulutukseen ja omaan maakuntaan pilotoimaan tätä, niin me saadaan kokemusta ja sen perusteella sitten voidaan lähteä muuttamaan. Mutta että on hirveän tärkeää, että on kyky kysyä lapselta hänen omaa kokemustaan, hänen hyvinvoinnistaan, hänen onnellisuudestaan ja ottaa puheeksi perheen mielenterveys, ottaa puheeksi vanhempi-lapsisuhde. Tämä on, niin kuin me tiedetään nyt, että kun sitä ruvetaan kysymään, niin kyllä siitä tulee oleellista tietoa, niin kuin LTH-kyselyssäkin saadaan tietää. Eli nämä, miten se erottuu, että on kaksi terveyttä, fyysinen terveys, mielenterveys, perustarpeet, oppiminen, turvallisuus ja suhteet ihmisiin ja yhteisöön. Eli tässä kohdassa suhteet ihmisiin ja yhteisöön tulee juuri nämä kulttuuriset kysymykset. Että onko, jos ajatellaan, että onko vahva kulttuurinen identiteetti, saako sitä ylläpitää. Mutta siis tätä on vahvistettu 2.0 samalla kuin siinä otettu osallisuus mukaan. Se, mikä ne, jotka kiinnitti huomiota tähän 2.0 olevaan, että niin kuin loved and safe, rakastettu ja turvassa, Niin se on todella vähän erilainen kuin tässä 1.0 turvallisuus, koska tässä kysytään spesifisti sitä, että onko lapsella, kokeeko hän itsensä turvalliseksi, onko hänellä sellainen tunne, että hän on turvassa, mutta myöskin, että pystyykö hän elämään tavalla, joka on turvallinen vai vaarantaako hän omalla käyttäytymisellään omaa turvallista, joka on nuorten kohdalla erityisen tärkeä asia. Perheen ja kodin turvallisuutta ja perheen niin kuin teemaan siihen kehään kuuluu kodin niin kuin turvallisuus, mutta myöskin perheenjäsenten hyvä vuorovaikutus vai paha vuorovaikutus. Siis kysymys väkivallasta on tässä yksi tärkeä asia. Onko koulu turvallinen ja onko lähiympäristö? Ne ovat eri asioita. Ne ovat ne niin kuin yhteisön näkökulmat. Tämä on siis tämä 1.0, jota lähdetään sitten niille, jotka ei ehkä ole katsonut, niin me vaan vilautan niitä semmoisia kirjasia, jossa kysytään lapselta esimerkiksi tässä kohdassa minun perheeni saa minut tuntemaan itseni arvokkaaksi ja tärkeäksi. Perheeni viettää aikaa yhdessä, tunnen itseni turvatuksi ympäristössä, niin minua kiusataan. Joskus itse joudun pulaan, jos jokin huolestuttaa, minua on joku, jolle voin puhua. Monet näistä kysymyksistä on tietysti joidenkin lapsia tuttuja kouluterveyskyselystä ja sillä tavalla tämä ei ole niin kuin, tavallaan tarkoitettu olemaan tietojenkeruu, vaan enemmän sellainen, joka pohjustaa keskusteluja. Ja toki parhaimmillaan kouluterveyskyselykin voisi toimia sillä tavalla. Mutta tämä vanhemmille kysymys, miten lapsi pärjää koulussa, minä opetan lapselleni semmoisia
asioita, joita he eivät välttämättä koulussa opikkaan, ja tällä tavalla on nämä. Oleellista tässä on valita, tai mistä mä tykkään, on, että siinä on tämä visuaalianalogiskaala, että ei tarvitse panna 1, 2, 3, 4, 5. Se on tietenkin helpompi, varsinkin jos me digitalisoidaan, mutta tämä VAS-skaalat siis on varsinkin lasten ja nuorten helpompi ymmärtää ja kokea itselleen tärkeäksi, että sen se laittaa siihen kohtaan, mikä tuntuu luontevalta. Jep. Niin, Minna Sinkkonen, niin kyseleepi tässä, että onko tässä niin kuin ajateltu sitä, että minkä ikäisille lapsille tämä on. Että se on mun mielestä hirveän tärkeää, että niin kuin varmaan sinä tiedät tämän asian paljon paremmin kuin minä, mutta sen verran, mitä ihan pikkasten kanssa juttelee, niin sehän on vähän enemmän, että miltä musta tuntuu. Ja tuntuu, mikä tuntuu hyvältä ja mikä tuntuu pahalta. Mä palaan tähän tuossa loppuun, kun me katsotaan, että mitkä on just, mutta on juuri yksi niitä tärkeitä asioita, mitä meidän pitää Suomesta niin kuin viedä eteenpäin ja kehittää paremmalle pohjalle kuin mikä täällä Australiassa on vain kaksi kyselyä, on 12 plus vuotiaille lapsille ja sitten vanhemmille. Eli siellä ei ole, me kysyttiin sitä, niin he sanoivat, että he resurssit on loppunut, että heillä ei ole ollut kapasiteettia kehittää, mutta just näin. Vastaavasti niin kuin nautin siitä, että saan tuoda esiin oman kulttuurisen identiteettini esimerkiksi kielen, tarinoiden, taiteen kautta. Jos puhun toista kieltä kuin suomea äidinkieleni, niin puhun sitä vailla huolia. Minun kohdistuu erottelua ja syrjintää. Usein näen televisiossa tai sosiaalisessa mediassa, että niitä ihmisiä, joihin samastun, esitellään hyvässä valossa. Et nämä on niin kuin hirveän oleellisia kysymyksiä siitä, miten kokee itsensä turvatuksi omassa kulttuurisessa identiteetissään. Eli täällä meillä on paljon mun mielestä opittava riippumatta siitä, ajatanko me ajatellakaan Suomeen tällaista ihan kirjatyyppistä mallia, vai lähdemmekö niin kuin todennäköisesti tulemme lähtemään niin kuin digitaalisella pohjalla ehkä hyödyntämään juuri kompassia, vaikkakin siinä on sitten nämä skaalat eri tavalla. Mutta ehkä hyödyntään jotain muuta. Nämä on niitä kysymyksiä. Mutta tosiaan siis tämä 2.0 jäsenyys on oleellisesti samanlainen, mutta siinä korostuu osallisuus, siinä korostuu kulttuurinen identiteetti ja siinä korostuu kokemus siitä, että minua rakastetaan. Tämä on se, minkä te näytte, tämä on vähän ehkä kirkkaampi tässä. Ja me voidaan, ehkä tämä, se mikä on niin kuin hauskaa tässä verrattuna siihen aikaisempaan, että tämä lapsi on nyt niin kuin ihan tosiaan tänne keskelle pantu, eikä se ole tässä niin kuin täällä puolivälissä näitä näin. Värit ovat vähän kirkkaammat, mutta niin kuin Madeleine, joka sanoi, että nämä vieläkin erottelee. Visuaalisesti sehän on selkeä, että on helppo hahmottaa, että minkä kanssa mä työskentelen, mutta siinä on juuri toi harha, että nämä palvelut toimisivat erillisinä. Mä jostain syystä nyt virkistyin ilmeisesti noista irtokarkeista sen verran, että alkoi aivotkin taas toimia. Niin mä mietin sitä, että miten nyt kun tätä kehitellään ja ajatellaan, että puhutaan perheestä, tietysti siellä on nämä aikuiset tai aikuinen ainakin yksi, niin mitäs nämä muut lapset, että mihin ne tässä kentällä asettuisi, sisarukset? The positive family interactions on niin kuin selvästi siinä, että viihdynkö sisarusten kanssa yhtenä kysymyksenä ja että se ei ole vain niin kuin lapsi ja vanhemmat, vaan siellä on lapsi ja sisarukset. Perhe viettää aikaa yhdessä, joka on tässä identiteetissä ja kulttuurissa. Eli nämä, toi on ihan tärkeä asia. Mä pohdin ehkä sitä, että ehkä sitä tilannetta, että missä tätä käytetään, että onko siellä sitten läsnä vaan huoltajat vai myös sisarukset. Että mä ajattelin sitä, että sisaruksillakin olisi ikään kuin, että ei kysytä taas sitten vaan vanhempilta. Tämä on hyvä. Ja sitten tämä vanhempi tai nuorempi sisarus ei niin kuin pääse kommentoimaan.
Voinko mä pyytää Outi sua kommentoimaan, kun sulla on kokemusta vähän samantyyppisestä työstä nimenomaan painonhallinnan ympärillä painokashankkeesta ja siellä käytettiin tällaista pelillistä lähestymistapaa. Kiitos Jukka. Mä oon Outi Abrahamsson Varsinais-Suomen Lapesta ja totta, eli ihan kiitos Minnalle myöskin noista kommenteista, koska se on jotenkin se, mitä mä itse perheterapeuttina niin kun haluaisin jotenkin tuoda tähän malliin vielä sen mahdollisuuden siitä, että tavaraan se perheen ja tietysti tämän lapsen oma yksilöllinen näkökulma niistä tarpeista ja omista voimavaroistaan, mutta se, että millä tavalla niin kuin se perheen välinen, jäsenten välinen dialogisuus toteutuisi niin, että sieltä löytyisi ikään kuin sitten sen perheen kokonaisuudessaan, sen perheen voimavarat. Ja mä ajattelen, että mä samalla sanon tässä sen, että mun mielestäni tässä nyt nimenomaan tämä systeemisyyden ajattelu kantaa, eli se, että kokonaisuus on enemmän kuin osiensa summa, että jollain tavalla me saataisiin tähän myös se elementti, että me saataisiin ikään kuin hyödynnettyä sitä, että mitä tässä niin kuin koko perheen kontekstissa tapahtuu. Sä oot joskus puhunut siitä, kun teillä oli se painokas hankkeen pelilauta, jonka ympärille koko perhe kerääntyi pohtimaan, mitkä on niitä vahvuuksia ja mikä vetää tankkia tyhjäksi, mikä täyttää. Niin mä ajattelin, että se on totta, että jos me aiotaan tämä tehdä digitaaliseksi, niin mistä me saamme tarpeeksi isot tabletit, että siinä vois niin kuin perhe kokoontua tällaisen pelikentän ympärille ja jotenkin niin kuin täyttää tankkia, että nauttii oppimisesta, hei se heti panee vähän lisää virtaa sinne ja sitten varsinkin jos vielä vanhemmat käyttää laatuaikaa lapsen kanssa ja lukee heille, niin tässä on paljon, ja näihin pelijuttuihin mä tuossa tuun hetken päästä vielä viittaamaan enemmän. Mutta tämä just, että muutkin sisarukset olisivat siinä konkreettisesti mukana, niin se on kai mahdollista. Missä kontekstissa se helposti olisi, koska laajoissa terveystarkastuksissa, eikö niin, Sari, niin onko siellä sisarukset mukana? Niin, että annat sä eteenpäin Sarille tuon. Mulla on irtolaatiosuus. No se on hauska. Elikkä mä oon Sari Hyytinen, Seinäjoen neuvoloiden esimiehenä toimin. Ja tosiaan laajoihin terveystarkastuksiin kutsutaan koko perhe mukaan ja myös sisarukset on tervetulleita sinne käynnille. Joo. Eli jos tulisi sellainen perinne, varsinkin lähtisi liikkeelle niissä pilottimaakunnissa, jossa lähdettäisiin testaamaan, että jotenkin niin kuin erityisesti rohkaistaisiinkin siihen, että näissä laajoissa tarkastuksissa, kun kokoonnutaan tämän värikkään pelilaudan ympärille, jos sitä käytetään onnen pyörä, niin kuin Minna tuossa tauolla sanoi, että tämä voisi olla nimeltään, koska niin. Ilman muuta, että sehän nyt on lähtenyt jo liikkeelle sieltä laajoista tarkastuksista, että koko perhettä huomioidaan siinä ja kannustetaan tulemaan mukaan. Hyvä lähtökohta sinänsä on tälle kyllä. Ojena vielä taakse, tuossa Outi halusi jatkaa. Joo, se ehkä, minkä takia mä jäin tämän mikki kädessä, niin mä ajattelin, että mä sanon sen vielä, että toi mitä Arja toi tuossa aamupäivällä esille siitä, että tämä myös normalisoi tavallaan sitä keskustelua hyvin vahvasti, että silloin kun se koko perhe on sen pelilaudan tai tämän iPadin äärellä, niin silloin myöskin tulee ikään kuin lupa puhua niistä asioista ja lapset on usein niitä, jotka tuovat niitä siihen keskusteluun. Ja sitten tietysti tässä nousee nämä isot kysymykset, että miten tämä viedään kirjoihin ja kansiin, kuka saa kirjoittaa minnekin ja kullakin on omat niin kuin tietokannat, johon kerätään tietoa. Ja luultavasti meillä on paljon helpompi ratkaista näitä kysymyksiä kuin mitä australialaisilla. Mutta on nämä, mä hyppään tämän, mikä tässä oli? Me tiedetään ja me ollaan kuultu nyt joitakin esimerkkejä siitä, miten monialaista arviointia tehdään eri vastuulla. Me emme siihen tarkemmin, mutta on hyvä muistaa, että sitä tehdään oppimisen alueella ja opiskeluhuollon alueella. Siitä me ei tänään ole kuultu, kun valitettavasti OKM:n edustaja joutui jäämään tulematta. Mutta että ihan välttämätöntä on, että tämä lähdetään niin kuin alun perinkin nyt pilotoimaan siten, että koulun sekä oppimisen puolen että opiskeluhuollon puolen ihmiset ovat mukana, jotta sillä edes niin kuin niillä ensimmäisillä alueilla niin kuin
se olisikin tällainen kokonaisvaltainen niin kuin vyöry tätä näkökulmaa kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Mutta meillä siis on arjen johdolla keskustelut, neuvottelut CIA-mallin kouluttajakoulutuksesta, joka, koska niin kuin tiedätte, LAPE-hankke päättyy joen hankkeena tai ohjelmana tämän vuoden loppuun, niin sen pitäisi toteutua jo syksyllä, jolloin me tarvitsisimme innokkaita etukäteisilmoittautumisia, eli ketkä olisivat kiinnostuneita lähtemään. Ollihan tuossa jo ilmoittautuikin, mutta ketkä muut olisivat halukkaita niin kuin nyt syksyllä lähtemään kouluttajakoulutukseen, jos se saadaan, niin kuin, jos ne speksit saadaan neuvoteltua kuntoon, mutta niin kuin tarvittaisiin taustatueksi tarpeeksi varma kiinnostus tarpeeksi laajalta maakunnalliselta pohjalta. Ja sitten sen myötä kertyvän kokemuksen perusteella voitaisiin jäsentää yhdessä jo tehdyn taustatyön kanssa se yhteinen suomalainen pyörä. Eli käyttää hyväksemme sitä, mitä Kompassi on tuonut ja mitä niin kuin muut, esimerkiksi tämä painokashankkeen tuoma kokemus, joka näkyy sitten jo yhdessä pelillisessä toteutuksessa. Meillä on paljon taustamateriaalia, meillä on eri työpapereita, joissa on mietitty monialaista arviointia, on erilaisia lainsäädännön perusteluita oppilas- ja opiskeluhuoltolaista ja neuvola-asetuksesta lyhyesti ja muista. Ja sitten sitä, mitä ollaan osittain kuultu tänään ja osaa ei ole kuultu tänään. Näistä kaikista me haluttaisiin niin tehdä se, että me ei niinku lähdettäisiin kilpailemaan jonkun kanssa ja hyödynnettäisiin lapset puheeksi kokemusta siitä, että miten otetaan puheeksi. Tai tämä Tampereella nyt niin kuin kehitetty malli, miten niin kuin keskustellaan lasten ja nuorten kanssa heidän voimavaroistaan, miten heidät tehdään näkyväksi. Ja joka nimi oli sano vielä myönteinen tunnistaminen, joka mä tuossa tutustuin lounastauolla siihen, niin tuntuu, että se on todellakin niin kuin hyvä työväline keskustella eri ikäisten nuorten kanssa, ei vain ajatuksen tasolla, vaan ihan konkretisoiden, että miten se keskustelulle käynnistetään. Jep. Taas hyvä tilaisuus myös nyt sitten, jos mietitään niin kuin sitä osallisuuden lisäämistä myös niiden lasten ja nuorten osalta, jotka kommunikoi jollain muulla tavalla kuin puheella. Tähän antaa ihan mielettömät mahdollisuudet heidän niin kuin kuulemisensa. Tässä voidaan lisätä erilaisia elementtejä, ääniä, kuvia, toiminnallisia. Niin tämä olisi todella niin kuin sellainen, sen takia mä oon jotenkin nyt ihan fiiliksissä. Eli iso, siis todella sä tuot esiin hirveän hyvin sen, miten niin kuin isosta kehittämismahdollisuudesta tässä on kysymys. Ja sillä tavalla, niin kuin Arja sanoi, tämä pitäisi olla tutkimus- ja kehittämishanke. Et se, että me voidaan käynnistää LAPEn puitteissa, kouluttajakoulutus on niin kuin ensimmäinen askel, ja ehkä sitten suunnitella seuraava kouluttajakoulutus. Mutta että nimenomaan tehdä tämä semmoiseksi, että sen taustaksi voidaan hakea tarpeeksi rahoitusta näiden eri kehittämistarpeiden viemiseksi eteenpäin ja tutkimuksen tekemiseksi. Mutta oleellista varmaan on se, että ne vähimmäisvaatimukset mille tahansa hyvälle lapsikeskeiselle, perhelähtöiselle, voimavarakeskeiselle, yhteistoiminnalliselle ja kokonaisvaltaiselle niin kuin tilannekartoitukselle on, että tarpeiden kartoitus tehdään yhdessä lapsen, nuoren, perheen kanssa. Eli että se ei voi olla kenenkään, eikä edes minkään ammattilaisryhmän arvio alaspäin. Me ollaan siirrytty jo siitä ajasta niin kuin se aikaan, jossa me ymmärrämme, että muutos, jotta se voi toteutua, sen täytyy lähteä kokemuksesta, että minä voin tehdä jotakin, minä voin muuttaa. Jos muistatte sitä Rebekan niitä kuutta eri pallukkaa, jossa se ensimmäinen kysymys heti oli, joka pitää jokaisen ihan vain henkilökohtaiseen vastuuseen liittyen kysyä, on, että mitä sinä voit tehdä lapselta tai nuorelta tai vanhemmilta, mitä sinä voit tehdä asian korjaamiseksi, auttaa löytämään sitä. Ja siihen juuri tässä meillä on Suomessa sitten välineitä. Ja sillä tavalla mä olen joskus, kun etsittiin sitä monialaisen arvioinnin terminologiaa, niin mä ajattelin, että mä haluaisin välittää vanhemmille ja lapsille viestin, että me pyrimme niin kuin arvostavaan yhteiseen tilanteen kartoittamiseen, missä teidän voimavarat on
missä me voimme olla auttamassa ja tukemassa niin, että te saatte ne käyttöön. Toinen on lapsi- ja perhelähtöisyys, eli kielen täytyy muuttua semmoiseksi, että sitä voi ymmärtää. Minnan pointti oli todella tärkeä, että monet lapset eivät pysty käyttämään, eivätkä ilmaisemaan itseään näillä meidän normaaleissa sanoilla. Me tiedetään pikkulapsista jo lähtökohtaisesti, mutta heilläkin on kieltä, jota he pystyvät käyttämään. Kokonaisvaltainen tieto tuen tarjoamisen perustaksi, eli me tarvitsemme paljon ymmärrystä ja sen takia juuri se, että silloinkin kun me työskentelemme, niin kuin Marke sanoi, sen yhden sektorin kanssa, niin meillä on mielessä se, että on toisia, jotka työskentelevät toisten sektorien kanssa, joiden toiminta voi ratkaisevalla tavalla auttaa minua toteuttamaan sitä, mitä minä haluan niin kuin olla auttamassa omalla sektorillani. Jos lapsi kokee itsensä, otetaan vaikka tämä romani, lapsi, joka niin kuin kantaa sukupolvien halveksuntaa ja syrjintää mielessään ja kokee itsensä syrjityksi päiväkodissa, niin kuin kuulimme tuossa aamupäivällä, siksi, että hänet leimataan joidenkin ennakkoasenteiden vuoksi, niin hänen mahdollisuutensa oppimiseen tai edes voimavaransa tehdä terveydelle tärkeitä valintoja, niin tippuu. Ja sillä tavalla sen, niin kuin tämän kokonaisen asian muistaminen, että tästäkin voi olla kysymys, tai siitä, että kotona on väkivaltaa, tai siitä, että isän tai äidin mielenterveys on vaarantunut, tai siitä, että ei kerta kaikkiaan ole ruokaa. Ja siinä mielessä tämä Sipon niin kuin ketterä kokeilu niin kuin todella pysäytti minut, että se on huippu. Mä itse tiedän perheiden kanssa terapeuttista työtä tehneenä, että ruoan tarjoaminen on käytännössä välttämätöntä hyvälle, siis niissä mun kokemuksissa. Lapsi ja perheen tarpeiden varhaiden tunnistaminen tuossa, tämä on jo vähän kliseemäinen, mutta oikein mitoitettu apu on erilaista kuin, tai oikein ajoitettu apu voi merkitä, että se voi olla paljon vähäisempää kuin jos sitä antaa myöhemmin. Tästä on monta tutkimusta siitä, kuinka oleellisella tavalla suurempi vaikutus on avulla, joka tuodaan hyvin nopeasti kuin sellaisella, joka antaa itseään odottaa ne monta viikkoa, joka voi mennä siihen vastaanoton tai palvelutarpeen arviointiin tai muuhun. Eli et miten saadaan se välitön kysymys, mikä niissä pallukoissa oli siellä alkupäässä. CA voi toimia myös eri tahojen yhteistyön sekä työn ja vastuunjaon selkiytymisen työvälineenä tai se, mitä me Suomessa kehitämme onnen pyöräksi tai muuksi sen nimetön, niin se idea on, että kun meillä on jotkut alueet, joissa me käytämme yhteistä kieltä, niin on helpompi hahmottaa se, että mitkä on niitä mun erityisosaamisia, missä mun täytyy kantaa vastuu, ja mitkä on niitä, missä mä pyydän sitten jonkun toisen vastuuta siihen auttamiseen. Ja etsiä sitten jatkumollisuutta. Ootas, miksi ei tämä mene eteenpäin. Mutta että meillä siellä työrukkasessa oli hyvin ilmeinen yhteinen näkökulma siihen, että lapsen hyvinvointi ja oppiminen voidaan niin kuin ymmärtää ainoastaan kokonaisnäkökulmasta. Nyt ehkä meidän niin kuin täällä THL-STM-tasolla on varmistettava omalla puolellamme se, että OKM ja OPH niin kuin ovat tässä mukana, ettei vaan pääse niin kuin käymään sillä tavalla kuin tässä Lape-hankkeen alussa, että sitten tulee sellainen kokemus, että on jonkun toisen projekti. Ja on nostettu esiin kysymyksiä, että no voiko mitään havaintoja kirjata sellaiseen kokonaisuuteen, johon joku ihan toisen alan työntekijä kirjaa. Ja vastaus on, että niin kuin tänäänkin kuultiin Ollilta, että kun perheeltä kysyy, että saako tämän viedä monialaiseen niin kuin palaveriin,
niin vielä ei ainakaan yksikään perhe ollut heillä kieltäytynyt. Ja jos perheellä on lupa, niin silloin niin kuin nämä havainnot, jotka kertyvät niissä keskusteluissa, joissa käytetään sitten tätä pyörää välineenä, niin ne voidaan viedä, jolloin ne hyödyntävät seuraavaa. Ja sitten tulee yksi, joka nousi esiin siellä meidän työrukkasessa, oli se, että tämä digitalisointi voi itse asiassa olla niin kuin hyvä tapa päästä eroon totutuista työtavoista. Eli kun meillä niin kuin auttamisammateissa niin helposti on, Arja just viittasi ehkä enemmänkin terveydenhuollon puoleen sellainen juttu, että meidän pitää heti olla tekemässä jotain, tarjoamassa neuvoa, niin sillä tavalla, että kun asetutaankin yhdessä ikään kuin vähän leikkimään sen ympärille, että mitä kaikkia asioita on, jotka vahvistaa hyvinvointia, kehitystä, oppimista, niin se saattaisi olla keino päästä eroon siitä. Mun ei tarvi heti tietää, mun ei tarvi heti osata. Varsinkin sitten, jos siihen saa leikkisen elementin mukaan, eli jonkun pelillisen elementin mukaan. Ehkä mä vähän epäreilusti kiinnitin siihen satakunnan esityksessä huomiota siihen, että luodaan tällainen verkostokokous, jossa välttämättä on kaikki ne työntekijät, jotka perheen ympärillä ovat, kun perheiden kokemuksia kun kysyy, niin monet tämmöiset monitoimijaiset verkostomaiset työmallit on koettu usein ylivuotavina. Että siellä on liikaa ihmisiä. Siellä on semmoisia, että perheellä ei ole mahdollisuutta jäsentää, mikä on kunkin rooli silloin. Mä ymmärsin kyllä, että sinänsä se työ oli erinomaisesti ja toimi hyvin, mutta halusin oikeastaan nostaa tämän asian esiin. Että mun mielestä on pyrittävä sellaisiin yhteistoiminnallisiin työtapoihin, jossa perhe on mukana määrittämässä sitä, että kuka siellä on ja ketä he tarvitsevat. Ja luottaa siihen, että me voimme myös toisten osaamista tuoda sinne konsultoimalla, eikä kaikkien tarvitse olla paikalla. No sitten tulee tämä, näin jo sen kompassin, se on erinomainen, sitä pitää miettiä, että miten sitä hyödyntää. Nyt Varsinais-Suomessa ollaan pohtimassa tämmöisen InfoGlobe-pelillistämis-digitalisointiyrityksen kanssa. Mä en ole vielä ensimmäisessäkään palaverissa ollut, että mä en ihan tunne sitä hyvin, mutta että se on ymmärtääkseni yksi tapa myöskin tehdä, hyödyntää digitaalimaailmaa. Ja sitten Empower Kids on Turun yliopiston kasvatustieteen laitoksella tällä hetkellä oleva niin kuin semmoinen pelialusta, johon on tehty nimenomaan tämän painokashankkeen pelin perusteella erilaisia pienillekin lapsille sopivia keinoja. Katso sitten, että hei, mitä mulle kuuluu jollakin alueella. Ne on tällä hetkellä painottunut terveyteen, mutta sitä samaa pohjaa voisi helposti käyttää muihinkin ja sillä tavalla ilmeisesti niin kuin ei tarvitsisi lähteä merta enemmän kalaan, vaan voitaisiin hyödyntää näitä saadaksemme kysyttyä lapsilta suoraan. Sitten on se mahdollisuus, että ne keskustelut, joita käydään varsinkin just jossain laajoissa terveystarkastuksissa tai koulun vasukeskusteluissakin, miksei, niin voitaisiin viedä tällaisiin kansallisiin järjestelmiin. Esimerkiksi sitä niin toimintakyky-käsitteen kautta, jossa on fyysinen, psyykkinen ja sosiaalinen toimintakyky. Että silloin vanhemmat tai nuori pystyisivät näkemään, mitä tietoa heistä on, tai pystyisivät hallitsemaan sitä, kuka sitä näkee, ja voisivat sitä kautta ainakin viedä sitä eteenpäin seuraavaan. Että ei tarvitse uudemman kerran tehdä niin kuin samoja tai vastata samoihin kysymyksiin. Eli nämä on niitä ajatuksia, joiden varassa me auttaisi nyt teiltä apua. Jes. Mitähän me nyt pyytään? Nyt saa panna valot päälle. Se, mitä mä halusin sanoa vielä noihin totuttuihin toimintatapoihin ja näihin pelillistämisen ynnä muiden hyödyntämiseen, niin mä ajattelin, että se yksi semmoinen tärkeä asia, ja me vähän puhuttiin aamulla tuossa kolmestaan keskusteltiin siitä, että nimenomaan tämä perheen omien voimavarojen ja oman vastuunkin tietyllä tavalla löytäminen siitä, että jos sieltä keskustelusta saa
ikään kuin sen perheen oman oivalluksen siitä, mitä he voivat. Että tavallaan että se ajatus, mitä mulla itselläni on se, että juuri tästä, että me helposti ammattilaisina annetaan niitä neuvoja ja ohjeita ja tarjotaan niitä erilaisia palveluita, mutta että meillä olisi sen verran malttia aikaa, että me annettaisiin sen perheen oikeasti nähdä se oma tilanteensa ja sitten mahdollisesti heiltä löytyy itseltään se oivallus siitä, mikä on se heidän paras. Joo, eli se antaa meillekin vähän etäisyyttä, ettei tarvitse niin kuin heti pelata sillä omalla ammatti-identiteetillä, vaan me ollaankin yhdessä jonkun äärellä, mikä on tietysti dialogisuuden ydin. Ja mä jatkaisin ihan tota samalla teemalla, että mä haluaisin lisätä, en ollut tässä työrukkasessa tai muuta, mutta haluan kuitenkin lisätä. Joo. Niihin vähimmäisvaatimuksiin, niin kuin että se toimii myös semmoisena niin kuin voimaannuttavana interventiona, että nyt on ehkä vähän näkyy eniten tämä, että nyt me haluamme selvittää teidän tarpeita, koska me haluamme tietää teidän tarpeet, jotta voimme tarjota teille palveluita, käyttäkää ne. Mutta se olisi myös niinku semmoinen, niinku se keskustelu voi olla vaan, että jos hommat on sekaisin siellä kotona ja näin, että ei niinku tunnista niitä omia voimavaroja tai miten niinku voi toimia eri lailla, että se itse keskustelukin olisi semmoinen interventio. Kiitos tästä. Meidän toimeksianto ikään kuin Lapin piirissä oli tehdä monialaisesta arvioinnista tämä Lape-pohdinta. Ja niin kuin huomaat, niin me ollaan siirrytty semmoisen, jota sä kuvaat, että me enemmänkin lähdetään siitä, että miten et löytää. Niin, se perhelähtöisyys on, että paljon ne arvioi sitä omaa tilannetta, eikä vaan niin kuin me. Ja niin kuin jos kuulit sitä CA-esitystä, niin sillähän tavalla se CA, sekin itse asiassa lähti liikkeelle sitä, että se oli common niin kuin approach to assessment, referral and support, eli siis niin kuin arviointi, lähettäminen ja tuki, se oli se ensimmäinen versio. Ja sitten sieltä vedettiin takaisin, että se on vain yhteinen niin kuin lähestymistapa just siihen, että mikä tuo hyvinvointia, koska perheellä on ne ensisijaiset voimavarat tehdä muutosta ja lähiyhteisössä ja isommassa yhteisössä. Niin kuin hyvän keskustelun pohjalta, niin nehän löytää ihan itsekin joitakin. Niin. Sitten on tietysti niin sellaisia perheitä, että ne tarvitsee sitä tukea enemmän tai vähemmän. Joo, mä muutan noita sitten tässä ennen kuin seuraavaa kertaa näytä mitään. Mutta eikö toi on tärkeä, mitä sanot, mutta eikö nyt niin, että tämä lapsi- ja perhelähtöisyys pitää tuon sisällä, että se on hirveän vaikea, niin kuin sanonta, että me käytetään sitä, mutta onko me ihan oikeasti avattu, mitä kaikkea se niin kuin pitäisi. Mä itse ajattelisin, mä näen heti, että se on siellä. Mutta totta kai, miten nämä niin sanat ilmoitetaan ilmasta ja miten kirjoitetaan niin, että kaikki niin kuin ymmärtäisi, niin se on tärkeä juttu. Kyllä. Joo. Mä ajattelin, että mä pistän muuten taas vähän aikaa pulisemaan. Joo, hei. Kati Vilsko-Seemer PKS Lape-hankkeesta. Mä ehdottaisin, että tämän CA-mallin nimeksi tulisi hyvinvointiympyrä, koska meillä on ravintoympyrä, niin sitten meillä olisi myös hyvinvointiympyrä. Tämä olisi mun mielestä hirveän helppo tarjoilla perheille ja lapsille. Että tässä on niin kuin tämä ravintoympyrä, tässä on tämä hyvinvointiympyrä. Okei. Okay. Kommentteja heti. Mitkä oli fiilikset, niin kuin, miten tämä kolahti? Aha, täällä heti näytetään modernisti peukaloita. Onko se lapsen ravintoympyräkään? Ei se. Niin. Et heti jos tulee lisää sanoja, niin se vähän hidastaa, mutta niin, sano Maria. Tekee mieli tuohon hyvään äskeiseen puheenvuoroon tuosta yhteisestä arvioimisen tavasta ja mistä Outikin puhuit, niin vaan kommentoida, että kyllä meidän siinä työrukkasessa kovasti, mihin mäkin kuulun, on siis Marjo Alatalo PKS Lapessa kehittämissuunnittelijana, niin tämä yhteisen arvioinnin ja sen, että se hyvä yhteinen ymmärryksen luominen on itsessään auttavaa, niin se on ollut kyllä niin kuin siinä keskustelussa ihan yksi keskeinen juonne. Ja tietenkin sitten on joskus vaikeita viestiä asioista niin, että kaikki ymmärtää
samalla tavalla. Ja se on varmaan tämän niin kuin kehittämistyönkin niin kuin takana, että muutetaan sitten, jos sellainen viesti näistä koonneista tuli. Ei, kyllä mun mielestä oli kömpelö toi mun dia, kun mä katsoin sitä nyt. Mä ajattelin, että koska mä oon tommosen kirjoittanut, mutta joo, heti ihan kiitos vaan. Että tää on ollut meillä sellainen, tunnistan ainakin itse, kun siellä keskusteluissa ja myöskin sitten ihan siellä LAPE-työskentelyssä, niin tätä juurikin ollaan lähdetty hakemaan, että olisi ymmärrys, että se on samalla auttamista, että ei aina tarvitse heti tarjota ratkaisua ja jotakin palvelua. Vaan tärkeintä on pysähtyä. Se oli musta niin hyvä, muistatteko ne kolme siis niin kuin alue, niin kuin, mitä se, että siellä oli se henkilökohtainen vastuu ja sitten ammatillinen vastuu. Ja ihan vasta siellä viimeisessä oli lähete, jos tarpeen. Ja sitä ennen oli siis niin kuin tavallaan viisi eri asiaa, mitä tehdä niin kuin missä oli tunnistaa tai auta löytämään se, mitä itse voi tehdä, auta löytämään ne perheen voimavarat, auta löytämään yhteisön ikään kuin tukirakenteet ja sitten mitä minä voin ammattilaisena tehdä ja kenet minä voin saada avuksi ja sitten lähet. Minusta siinä oli hirveän hyvä tämä jatkumallisuus. Kiitos tosiaan, että nostit tämän siellä etupenkissä esille, tärkeä näkökulma. Musta edes mitä mun piti sanoa, mutta No anna eteenpäin sitten. Joo, ehkä se liittyy tähän, mitä sä sanoit viimeksi, että mä ajattelen, että kun perheen on monasti vaikea itse niin kuin osa omia tarpeitaan ikään kuin jotenkin tunnistaa, mutta vielä vaikeampi on niitä voimavaroja, niin mä ajattelen, että tämä on nyt se, niin kuin, mikä on se mahdollisuus. Joo, toi on musta hyvin keskeinen asia, että siis, vanhemmat yleensä jollain tasolla tietävät, missä stiplaa, mikä ei mene hyvin. Muuten voi olla vaikea arvostaa sitä, että mitä he oikeasti tekevät hyvin huomaamattaan, koska suuri osa meidän toiminnasta kuitenkin on ihan vain niin sanotusti vaiston varasta, ja ne saattaa olla hirveän hyviä vaistoja. Hei, Arja, oli siirtymässä siihen, että miten tämän porukan varassa, niin mitkä nämä kuusi, jos pidetään kiinni siitä, että ei voi runtata sinne kahdeksaa niin kuin piirakkapalaa, että siitä tulee liian hankalasti hahmotettava, että pysytään kuudessa, niin mitkä teidän mielestä olisi? Että onko tämä parempi, missä on terveys, osallisuus, identiteetti ja kulttuuri, aineellinen perusta, oppiminen ja rakastettu turvassa, vai niin, että tämä, mistä on jonkun verran puhuttu, että tämä osallisuus, jos sen pystyisi kirjoittamaan sisälle jokaiseen, niin silloin me saataisiin avattua se, että olisi fyysinen terveys ja mielenterveys erikseen, koska mä voin olla niin kuin ennakko-oletteinen, koska mä olen sen alan ihminen peruskoulutukseltani, mutta kyllä mä olen kuullut sen, jos me kuulee opettajia tai kuulee vanhempia, niin että lasten mielenterveys on oikeasti se niin kuin valtavan suuri kysymys, joka ei helposti edelleenkään jäsenny, jos puhutaan vaan yleisesti terveydestä. Niin miten te ajattelette tästä? Puhukaa vähän vierustoverin kanssa, mitkä kuusi te haluaisitte sinne? Meillä on 4000 nuorta nyt tässä, mutta on 40 viisasta aikuista. Niin. 2 minuuttia. Okei, hei, 2 minuuttia on ohi. Kommentteja, aloitetaanko takaa, niin Leena kipittää sinne. Niin. Okei, no kyllä me voidaan tästäkin lähteä. Joo. Niin, mulla olisi kommentti koskien tähän. niin mä pohdin tätä sektoria, identiteetti ja kulttuuri. Musta ne ei ole ihan niin kuin yksimittaiset. Et jos me ajatellaan identiteettiä näin muutenkin, niin jos me ajatellaan esimerkiksi transnuoria tai muuta, että mitä sillä identiteetillä, se on jotenkin mun mielestä paljon paljon laajempi käsite. Ja jotenkin tässä mulle kuitenkin tulee semmoinen tunne, että kun tämä kulttuuri on tässä tällä lailla nostettu, että tämä liittyy tähän Australian ja Uuden-Seelannin tähän hyvinkin synkkään historiaan, että tässä menee jotenkin niin kuin vähän puurot ja vellit sekaisin. Identiteetti ja ihmisen kokemus siitä omasta minuudesta mun mielestä eri asia kuin etninen tausta tai joku muu tämän tyyppinen asia. Että mä kiinnittäisin siihen kyllä aika paljon huomiota, ettei se nouse sitten segregaatiota lisääväksi tekijäksi. Tai leimaavaksi siinä itse keskustelutilanteessa.
Joo, siis kokemus siitä, että kuuluu oman kulttuuriseen ryhmään. Ja sä oot hirveän oikeassa siinä, että kun puhutaan nuorista, niin silloin niin kun yksi oleellinen identiteetti on seksuaali-identiteetti. Toinen identiteetti voi olla, että mä olen romaninuori ja mä olen gay, jolloin molemmat ovat osa sitä identiteettiä. Molemmat on oikeastaan kulttuurista. Toisessa, niin kun, et, kyllä mä ymmärrän, joo, se on tärkeä, siis nämä sisäkysymykset on tosi tärkeitä, joo, kyllä, mutta joo, tähän eli on totta, että tähän on pantu ehkä vähän yhteen, mutta niin tässä on jouduttu änkeämään hirveän paljon yhteen, myöskin Material Basicsissa on niin kuin kaikenlaista. Tähän ihan lyhyt kommentti, että tänään oli Hesarissa hyvä juttu turvapaikanhakijan nuorista ja nimenomaan pojista ja siitä, kuinka he syrjäytyvät. Ja siinä kansainvälisen tutkimuksen mukaan niin kuin se syrjäytymisen ja syrjinnän kokemus tekee tyhjäksi niitä kotouttamistoimenpiteitä. Että se on hirvittävän voimakas kokemus, jos herkässä lapsen nuoren iässä kokee syrjintää. Ja sen takia toi on mun mielestä hyvin tärkeä toi osa-alue, toi identiteetti ja kulttuuri, koska kumpikin niistä on semmoinen, minkä kautta voi kokea tulleensa syrjityksiä ja myös niin kuin saada niitä voimavaroja, että sikäli ne on mun mielestä hyvä olla tuolla. Mutta toiseen kohtaan me puhuttiin tuosta terveyskohdasta, eli sitä voisi niin kuin miettiä kans, niin kuin noita muitakin on vähän siitä positiivisesta näkökulmasta tuotu, niin jos tuota terveysotsikkoa kans toisi niin kuin hyvä mielen tai fyysinen ja mielenterveys, niin silloin sinne otsikkotasolle saisi myös sen mielenterveyden, ja tota, se olisi kans niin kuin ei niiden sairauksien kautta ajateltuna, vaan enemmän niin kuin niiden voimavarojen ja hyvien asioiden niin, kautta. Ei tämä vähän käännettynä. Se healthy. Niin kuin hyvä fyysinen ja mielenterveys. Joo. Ehkä paremmalla suomella joku keksii, mutta sen positiivisen kautta. Ja niin, että myös se mielenterveys on siellä otsikkotasolla mukana. Se olisi yksi tapa tehdä se kyllä, joo. Et puhutaan näistä teemoista, kun puhutaan tuosta kolmiosta. Eli te olitte sitä mieltä, että osallisuus esimerkiksi on niin, niin syytä jättää erilliseksi. Joo. Ja puhuttiin vielä siitä, että sitä osallisuutta voisi jatkaa ehkä niin kuin vielä sosiaalisiin suhteisiin tai niin kuin sosiaalisuuteen vähän vielä laajemminkin. No mä taas meidän ryhmässä oltiin sitä mieltä, että se osallisuus olisi helppo kirjoittaa joka ikiseen noista sektoreista, että miten lapsi voi olla osallisena niin kuin terveyttä koskevissa valinnoissa ja miten hän voi olla osallisena niin kuin oppijana eri ympäristöissä, että se ei välttämättä on mitään, niin kuin, mitä voi erottaa noista muista. Niin täällä on sellaisia, että onko niin perheessä osallisuutta tukevia toimintoja, onko ylipäänsä internet saatavissa. Ja, mutta on totta, että mun oli vähän vaikea samastua joihinkin näistä näin. Auttaa ja saa apua ystäviltä ja sukulaista. Eikö se kuulu, se on oikeastaan tätä kulttuuria. Eli joo, eli mutta niin kuin sanottu, siihen sisälle me voidaan ja pitääkin kirjoittaa todella niin kuin hyvin tiedostavasti näitä asioita. Mutta sitten oli paljon lisää oli pyydetty. Siinä ihan taakse. No, mulla on vaan semmoinen niin kuin ehkä tämmöinen. Ups, hävisi toi ääni. Kuuluuko? Nyt. Kuinka lähelle? Näin hyvin lähelle. Mitä? Okei, eli me lähdettiin tuota visuaalista ilmettä miettimään ja niin kuin, että ne kaikki on hirveän tärkeitä siellä ja osallisuus periaatteessa kulkee meidänkin mielestä tuolla kaikissa. Mutta lähdettiin siitä tussipiirtämisestä kohti laveerausta, että voisiko noita jyrkkiä sektorirajoja tuolla vähän himmentää ja sitten kokemusasiantuntija puheenvuoroon viitaten aamuiseen, niin että se kulkisikin niinku se väri tuolla, että lapsi, perhe, yhteisö. Ja se yhdistäisi niinku nämä sektorit toisiinsa. Ja, eli ei nämä olisi laveerattuja, nämä? Ne sektorirajat. Nämä. Ne valkoiset. Joo, aivan. Viipaleet. Eli ja niin kuin sanottu, vähän tulee mieleen siis sateenkaari, jossa väri muuttuu toiseksi. Niin. Joo, niin ja tämä tummuusaste on mun mielestä on aika hyvä visualisaatio, missä se paino on tässä, niin kuin, mutta en mä tiedä, onko sekin. Joo, mutta sitten me niin kuin sitä väriä ajateltiin niin, että tämä ympyrä täällä olisi niin kuin saman värisenä. Kukaan ei tiedä, mikä on tämä. Mä yritän, tämä sisin. Niin. Mä näytän täällä. Mulla on täällä sama kuva, sen takia mä heittää.
Okei. Ja sitten toisaalta mietittiin tuota terveyttä myös, että ajateltiin, että se mielen ja mielenterveys, somatiikka, että olisi niin kuin hyvä yhdistää ja ehkä niin kuin toimintakulttuurisena oppia ajattelemaan ihmistä kokonaisuutena, että ei erotettaisi. Siinä on se pulma, että jos mennään tähän Martan ehdotukseen, että fyysinen ja mielen, että heti kun tulee vierasperäinen sana, niin suuri osa ihmisistä lakkaa niin kuin edes yrittämästä ymmärtää. Joo, mä tämä aika samalla linjoilla nyt, että tota niin, miten nyt sanoisi, musta niin kuin medisiinikin on aika monia vuosikymmeniä ajatellut tällainen holistisesti, että ihminen on psykofyysinen kokonaisuus ja terveys on niin kuin niitä molempia, niin mä kyllä kanssa ehkä nyt tänään tässä olen sitä mieltä, että tämä terveys on niin kuin yksi ja mä en lähtisi tuonne otsikkoon sitä pilkkoa, koska siis niin kuin olet varmaan itsekin samaa mieltä siitä, että se raja, että mikä on fyysistä ja mikä on psyykkistä, se on kyllä tosi, tosi hankala. Ja esimerkiksi lasten asioissa, niin useinhan se tullaan somaattisella oireella ja paljastuu takaa perheen pulmia. Että niin et mä pitäisin ehkä yhtenä, mutta mä ajattelin, että sitähän voi niin kuin noin, noin pienemmillä termeissä ja sisällä sit niin kuin pitää huolen, että se tulee niin kuin niin kuin kaikki asiat tulee esiin. Ja sitten myös se, että musta olisi niin kuin pulmallista, jos tämä participating häviäisikö, että tämä ei ole musta niinku sama kuin osallisuus, vaan mä oikeasti ajattelin, että tämä osallistuminen, niin kuin sä itsekin olit kääntänyt siihen diaan, ja silloin se on vähän eri asia. On. Ja musta se on niinku tärkeää, että se näkyy. Mutta toki näistä kaikista pikkutermeistä täällä sisällä, niin näähän vaatii niinku sovellusta meidän maahan. Todella. Ja ne on niinku sillä että niitä ei niinku, mä niitä niinku tarkkaan pohtinut, ja niissä varmaan tulee niitä, mitä meillä on tarve jotenkin muuttaa, mutta että mä ehkä pitäisin tämän piirakan nyt kuitenkin näissä samassa kuudessa slaississa. Hauskaa, että tämä menee vähän eri suuntaan kuin mitä aikaisemmin. Mä selvästi me puhuttiin tuossa, sanon vaan, että kompataan tätä viereistryhmää, että ihan täsmälleen samoista asioista puhuttiin, Manna, sulle. Kiitos. Joo, me oltiin ihan samassa ryhmässä Anuramme Espoosta, niin sitten mä ajattelin, että jotenkin meidän asiakaskunnassa korostuu hirveän paljon yksinäisyys ja jotenkin semmoinen, niin mä ajattelin, että siinäkin näkökulmassa niin tämän osallistumisen ja osallisuuden ja kokemuksen, että on jossakin ryhmässä tai ei ole sitä ulkopuolisuutta, niin mä ajattelin, että se on hirveän tärkeä ottaa tässä huomioon. Eli yksinäisyys itse asiassa olisikin, tässä niin kuin tuntee itse tai kokee itsensä kuulluksi, että on mahdollisuuksia sanoa niin kuin äänensä kuuluville, niin yksinäisyys voisikin olla täällä niin kuin tavallaan siinä, että tämä on se vastakohta sille. Hirveän hyvä, koska yksinäisyys on todella tärkeä niin kuin nyt ihan uusimmissa suomalaistutkimuksissa niin kuin riskitekijä, ja kuin paljolle pahoinvoinnille ja siis ihan vaan suoraan lapselta kysytty kysymys, että tunteeko itsensä yksinäiseksi, onko yksinäinen koulussa, niin ennustaakin monen vuoden päähän paremmin kuin nämä meidän klassiset riskitekijät, niin sitä, että onko mielenterveysvaikeuksia nuorena. No tässä on vielä. Otetaanko ensin, Marjo, niitä, jotka ei ole kommentoinut vielä? Eli Maikki sieltä takaa. Odotetaan. Okei. Joo, eli vähän kerettiläinen kysymys nyt tässä, kun ollaan niin ihanasti lapsen näkökulman ja tulokulman äärellä. Onko myös samaan aikaan tarkoitus, että nämä sektorit tai nämä piirakan osat myös jollain tavalla vastaa jonkun tietyn palvelualueen tai ammattikunnan semmoista ydinosaamisen aluetta? Mä ymmärtäisin, että jotkut ovat selvästi, siis tietenkin on niin kuin sivistystoimijan ydinosaamisaluetta on täällä ja terveystoimen täällä ja niin kuin perinteisen sosiaalityön vähintäänkin täällä, mutta myöskin täällä. Ja sitten on nämä, joissa meillä ehkä ei ole niin hyvää niin kuin strukturoitua tapaa auttaa. Ja niin kuin mun mielestä sun kommentti näistä satojen vuosien niin kuin romanikulttuurin kokemuksista kertoo, että ei ole ollut tapoja varmistaa hyvää ja suojeltua kulttuuri-identiteettiä. Kaikki ei mun mielestä ole kenenkään aluetta. Joo, mutta ehkä niinku tavallaan siinä motivaatiossa tai jotenkin siitä näkökulmasta, että jos tässä puhutaan niinku monitoimijasta, monialaisesta työskentelystä, niin tavallaan, että mihin
tavallaan sitten nämä ikään kuin nämä auttajatahot niin kuin linkittyy tai jotenkin ankkuroituu, mikä on se, missä tavallaan se tuki tulee. Eli se on niin kuin se kysymys taustalle teille. Ja sitten toinen on niin kuin tähän, mä pidän myös tätä, tavallaan tämä osallisuus on, itse ajattelen, että se voi myös olla ikään kuin tämmöinen läpileikkaava periaate. Että tässä voisi myös nähdä tämmöisen ikään kuin ylä ja y ja x ikään kuin akselin ja miettiä, että onko siellä jotain sellaisia asioita, jotka niin kuin esimerkiksi läpileikkaa näitä. Ja mietin sitä, että onko sana hyvinvointi yksi tämmöinen ikään kuin se voisi olla läpileikkaava, tai onko siis tavallaan tämä participation myös hyvinvointia niin kuin lapsen näkökulmasta? No, niin kuin nämä, ajatus on, että nämä kaikki ovat osa hyvinvointia. Niin kuin, ja sieltä tavalla ehdottomasti osallistuminen, ei yksinään siis kuulustuleminen, koko tämä kuvio on osa. Mutta kun mä mietin sitä, että ilmeisesti tämä on varmaan sellainen, mikä usein on niin kuin eri uskonnollisten yhteisöjen niin kuin aluetta. Että kyllä meillä niin kuin auttajia löytyy moneen, mutta ehkä tähän mä voisin kuvitella, että nuorisotoimi on yksi sellainen, joka usein auttaa nuoria niin kuin tulemaan kuulluksi. Ja et se on ehkä sellainen unohdettu ammattialue, joka ei yhtään aina nouse niin, niin keskeisenä. Mutta kyllä tämä, joo, se on. Kohtaamispaikka, toiminta tulee tänne, kyllä. Joo, niin nämä community clubs, kohtaamisklubi. Ihan lyhyt kommentti vaan, että päihteet ei näy tuossa niin kuin missään muotoa, että perheen päihteiden käyttö ja joo. Kyllä kans niin. Joo, että sen pitäisi tässä olla. Families, joo. Mutta että nämä, siis sit kun avataan sitä niin kuin ammattilaisen niin kuin tavallaan se, että miten keskustellaan, se on ihan sama kuin jos laajoissa terveystarkastuksessa, niin jotkut yksittäiset kysymykset on, mutta sitten on se keskustelun aihe. Jatketaan vielä. Meillä on 10 minuuttia, eikö niin vartija vai haluaisit lopettaa? Joo. Joo, ihan pian, kun tuolta. No niin, joo, siis kokonaisuudessaan nyt kun ensimmäistä kertaa tässä pääsen mikrofoni ääneen, niin täytyy tietysti sanoa, että on ollut tosi antoisa päivä ja tämä malli vaikuttaa kokonaisuudessaan ihan niin kuin mielenkiintoiselta ja erityisesti se lapsille suunnattu materiaali, missä lapset kertovat niin kuin ikään kuin kysymysten kautta omasta arjestaan, niin oli varsin niin kuin miellyttävää katsella. Mä jotenkin tässä pitkin päivän mulla on kummitellut mielessäni toi Maslowin tarvehierarkia ja siellä on kolmantena portaana se sosiaaliset tarpeet. Ja mä mietin tota participatingia, että voisiko sen niin kuin ikään kuin korvatakin sillä sosiaalisilla tarpeilla. Siinä saisi sen yhteisöllisyyden ja osallisuuden niin kuin linkittymään sitä kautta oikeastaan molempiin. Ja jotenkin niin kuin paljon Maritinkin kanssa keskusteltiin tässä just siitä, että mikä se sitten tavallaan se tilanne on, kun tota sitä arviointia tai lähestymistapaa ja tilannekartoitusta niin kuin tehdään, niin se mikä mua niin kuin tällä hetkellä tässä sektorimaisuudessa huolettaa, niin on se, että jokainen tulee ikään kuin omaa siivuaan hoitamaan. Ja se ei ole kyllä varmasti tavoitteen mukaista eikä tarpeen mukaista. Että jotenkin niin kuin mietin sitä, että miten me saataisiin niin kuin, vaikka niillä pienillä sisältöteksteillä sitten kuvattua sitä, että vaikka se terveellisyys tai terveys, niin se on niin kuin kokonaisvaltaista ja liittyy kaikkiin kasvuympäristöihin ja kotiin ja kouluun. Että tavallaan niin kuin, että onko se sitten sitä, että saa ohjausta ja tota, näin poispäin. Mutta että paljon ajatuksia herättänyt tämä päivä, sanotaanko näin. Kiitos ja todella, siis nämä ihan niin kuin, oliko se Madeleina, joka silloin sanoi, että nämä valkoiset kyllä hämää. Ne synnyttää tuon ajatuksen, että kukin tekee omaansa, mutta mun mielestä vielä palaan tuohon Marken pointtiin siitä, että niin kuin oikeasti tämä auttaa muistamaan, että on asioita, joihin mun täytyy pyytää jotakuta rinnalle, että mä en voikaan niin kuin katsoa, että kun mä hoidan tämän, niin sitten lapsen hyvinvoinnin kannalta kaikki on hyvin.
Mutta tehdään se laveraus, niin sitten siinä onkin jollekin hyvää harjoitusta. Minna, sulla oli tässä. Annat sä, Marjo? Okei. Okay. Sanonko mä ensin? Joo, siis voi olla tämä jo toistoa, mutta vähän tuohon sun niin kun pohdintaan, niin ensisijaisesti mä oon mieltänyt, että tässä haetaan nimenomaan niin kun sitä kaikille yhteistä niin kun kokonaisvaltaista, hyvin lapsi- ja perhelähtöistä niin kun, tarkastelun tapaa. Et meillä kaikilla ammattilaisilla riippumatta siitä, mihin niin kun perhe tulee ja lapsi tulee, niin on valmius ja niin kun sellainen asenne ja sydän auki niin kun puhua niistä niin kun asioista niin kun hyvin laajasti. Ja tietenkin on niin, että meillä on myös se sellainen erityinen niin kun spesialiteetti. Ja sitä ei tässä niin kun ole tarkoitus hylätä. Et sitten jos me huomataan tämän kokonaisvaltaisen hyvän yhteisen kohtaamisen kautta, että jotakin asiaa täytyy tarkastella niin kun tarkemmin. Sitten meillä on edelleen niitä meidän hyviä apuvälineitä, joo, niin kuin hyvä. Tässä Jukka taisi sanoakin, tai Arja, että joilla tutkitaan ja selvitellään tarkemmin. Ja ne edelleen säilyvät ja linkittyvät sitten tähän osaksi tätä kokonaisuutta. Mutta mä oon kuitenkin huomannut, että tähän suuntaan eri niin kuin palvelujärjestelmän osioissa on jo edetty, mutta ongelma niin kuin perheiden näkökulmasta on se, että kun ne kokonaisvaltaiset mallit ovat pikkaisen erilaisia kaikki, niin se niin kuin hankaloittaa sitä niin kuin tiedon kumuloitumista ja tuntuu, että aina puhutaan niin kuin pikkusen eri sanoilla samoista asioista. Että semmoista hyötyä nyt sitten niin olisi tästä, kun otettaisiin tähän kokonaisvaltaiseen auttamiseen, mitä me hienosti kaikki ollaan lähdetty jo hakemaan, niin tämmöinen yhteinen. Niin joo, se on koko Lapen ihan uskomattoman suuri hienous. Hei, Arja muistutti, että meillä oli kysymyksiä tästä Loved and Safe myöskin. Et, jos Minna, sinulla oli tarkennusta tähän identiteettiin, se olisi hyvä. Mut. Joo, ei, kun mä halusin vaan tarkentaa, että en mä jotenkin ymmärsin Marta vastauksesta, harmi, että ehti lähteä. Et ei mulla ole tarkoitus mitenkään, että se lähtisi pois, ei missään niin, nimessä. Mutta sillä lailla just, että kulttuuri on niin jotenkin epäspesifi sana ja mun jotenkin mielessäni identiteetti tai kulttuuri on osa identiteettiä. Että mistä tässä oikein niin kuin ensinnäkin puhutaan, että se on hirveän tärkeää niin kuin tarkentaa. Ja sitten puhutaanko tässä yleensä moninaisuudesta, että mä jotenkin vieläkin, kulttuuri on niin epämääräinen ja jotenkin sellainen voi olla, että no, jos tässä puhutaan nyt sitten vaikka itse olisin mennyt tänne 16-vuotiaana, niin olisiko minulta kysytty kulttuurista? Se on ehkä se, niin kuin, mitä mä tässä nyt haen, ettei lähdetä erittelemään ihmisiä. Ja kuitenkin täällä on sellaisia elementtejä kuin esimerkiksi uskonnollisuus, jotka on tosi tärkeitä, jos me ajatellaan esimerkiksi lestadiolaisia, ja saattaa olla sellaisia asioita, mitä tässä olisi hyvä tässä keskustelussa niin kuin nostaa esille, mutta mikä sana siellä on, että mitä se työntekijässä ja siinä, niissä muissa keskustelijoissa herättää, niin mun mielestä siinä pitää olla aika silleen niin kuin tarkkana, että mun mielestä mä näen, vaikka australialaisilla olisi kuinka hyvät tarkoitukset, niin kun he sitä näin käyttää, niin mulle vaan, musta se tuntuu leimaavalta. Me teemme paremmin. Me teemme paremmin. Hei, minä siihen loved and safe vai safe. Siis, että mä huomaan, että turvallisuuskysymys on niin keskeinen, että hämärtyykö se tällaisessa, kun tulee rakastettu ja turvassa. Hei, kiitos vielä osallistumisesta ja hyvää kotimatkaa. Mun piti heti, mä ootin nyt, koska sä pääset tuohon rakastettu ja turvassa kohtaan, että mä saan otettua tämän, koska siis mä tykkään ihan hirveästi siitä, että toi rakastettu sana on tuolla. Ja jotenkin siis se, että se saadaan vielä niihin niin kuin alempiin kysymyksiin tai noihin tarkempiin kysymyksiin niin, että se on nimenomaan se lapsen kokemus siitä. Mm. Että tavallaan, että se ei riitä, että lasta rakastetaan, vaan se lapsen kokemus siitä, että on tuntee itsensä rakastetuksi ja tuntee olevansa turvassa. Ja sitten mun mielestä myös siis se sellainen niin kuin keskustelu, että ketkä sitä tai mitkä asiat sen lapsen elämässä lisää sitä, että tuntee olevansa rakastettu. Koska siis samaan aikaan lapsella voi olla myös niitä, jotka niin kuin ikään kuin estää sitä tai vahingoittaa sitä tunnetta. Ja kyllä se nyt on ihan oleellista lapsen tai siis ylipäätään ihmisen hyvinvoinnin kannalta. Onhan se. Ja se on eri asia kuin se, että on turvassa tai tuntee olevansa turvassa. Kiitos. Kiitos. Mutta se on hassua, että se osio ei ole punainen. Mun mielestä sen kuuluisi olla punainen. Se voisi olla punainen, niin. Visuaalisesti, mutta miksei.
koska punainen on myöskin varoitusvalo, niin se, että toisaalta jos on, niin kuin, ja sitten se punainen on rakkauden, joo, se voisi olla ihan, tästä voimme keskustella. Ja sitten jotenkin se, että millaisia keskusteluja saa perheen kesken siitä, että jos ne on niin kuin erikseen täyttänyt noita kyselylomakkeita, siis lapset, mä toivon, että jos perheessä on useampi lapsi, niin ne saa kaikki täyttää omalta osalta, tämän, vaikka se yksi olisikin se, jolla jotain tarpeita on. Ja sitten ne vanhemmat ja tavallaan se, että sit täytyy olla kyllä tosi niinku kunnioittavaa sen keskustelun, että päästään siihen, että lapsi voi kokea, että ei ole rakastettu, vaikka vanhemmat rakastaisivat, että ne ei ole vastakkaiset asiat. Mutta että sillä voitaisiin päästä tosi sellaisiin keskusteluihin, joilla niinku oikeasti vaikutetaan siihen, että mitä siellä perheessä tapahtuu ja miten ne ihmiset voi. Kyllä. Mä käytän tilaisuutta hyväksi, niin mä unohdin äsken sanoa toisen pointsin. Eli kun me mietitään näitä niin kuin jäsennyksiä, niin näähän varmasti, kun niin kuin tätä laverausta nyt Maarit hienosti käytti, niin limittäisiä, että me voidaan varmaan loputtomiin niin kuin miettiä, että mihin mikäkin kuuluu. Toki on hyvä hakea selkeyttä ja varmaan niiden kokeilujen kautta sitä sitten myös niin kuin löytyy, että saadaan niin kuin, nimenomaan niin kuin lasten ja perheiden näkökulmaa. Mutta toisaalta niin kuin sitten niin kuin sille ei ole niin väliä, että jos sieltä niin kuin se lapsi ja perhe löytää niitä tärkeitä, heitä niin kuin puhuttelee ja se tuottaa sitä niin kuin puhetta niistä oikeista asioista niin kuin niihin tilanteisiin, niin se on niin kuin se tärkein kuitenkin. Toki pitää olla jäsennys myös, mutta että jotenkin, no varmaan tämä tuli tässä tämä mun pointti jo. Täytyy olla jäsennys ja täytyy olla se niin kuin rohkeus puhua. Ja tässä mä otan esiin, kun sä olit tämän uskonnollisuuden, siis me emme usein puhu meidän palveluissa uskonnon merkityksestä, emmekä myöskään sen, niin kuin esimerkiksi no islam on sekä kulttuurinen että uskonnollinen kysymys. Niin sillä tavalla se, että se on täällä esillä ja siitä, että se niin kuin täytyy muistaa, että hei, tällä voi olla valtavan suuri merkitys hyvinvoinnille, mutta se voi myöskin olla riski. Sama asia tämä rakkaus. Siinä, kyllä mä oon iloinen tästä ja helposti lähden kantamaan tätä eteenpäin niin, että rakastettu on mukana, koska se on toinen, mistä me emme palveluissa kauheasti puhu. Et niin kuin, tunteeko sinun lapsesi niin kuin olevansa rakastettu tai sinun oppilaasi? Kenellä oli sulla? Joo, nopea kommentti. Me puhuttiin tästä mielenterveys- ja terveysjutusta ja mä nyt olen vähän tämän interventiolinjalla, mutta yksi tämmöinen vahvuus tässä on, mun mielestä se toimisi tosi hyvin nämä eri kakunpalat niin kuin siinä mielessä, että pystyy pohtimaan yhdessä sen lapsen tai perheen kanssa, että miten niin kuin tämä pala saattaa vaikuttaa tähän ja näin. Ja siinä olisi mun mielestä järkeä sitten sitä terveyttä ja mielenterveyttä pitää erikseen, koska se, niin kuin, se mielenterveys saattaa vaikuttaa sun terveysvalintoihin. Ja jos ne menee niin kuin yhteen, niin sitten menee puurot ja velkeä. No tässähän ne on nimenomaan, että kokemuksellisesti ne on siellä otettu erillään. Joo, mä mietin just, että jos on mielenterveysongelmia, niin sehän saattaa vaikuttaa hyvin paljon kaikkiin näihin muihin, mutta siihen ei oikein niin kuin pääse sit kiinni keskustelemaan siitä, jos ne on vaan ympätty yhteen. Että se oli semmoinen ajatus meillä. Kiitos. Nyt Arjan antama varhaistus, lopetusaika on nyt tässä käsillä. Mä huomaan, että mä oon jopa vähän liikuttunut ja kosketettu. Mun mielestä siis tämä keskustelu, mitä te nyt olette käynyt meidän avuksi tämän ympärillä, niin merkitsee, että meillä on paljon helpompi edetä. Ja mä oon jotenkin helpottunut siitä, että mekin nyt kuullaan niitä 4000 australialaista nuorta ja perhetyöiden mielestä, jotka niinku siirtyivät sieltä ensimmäisestä versiosta tähän ja nosti tämän osallisuuden näin keskeiseksi. Ja niin kuin tekin sanoit, ja nosti tämän rakastettuna olemisen. Niin näin. Kommenttina, että jos ja kun tästä tulee joku suomenkielinen versio, niin onhan meillä sitten mahdollisuus luetuttaa sitten tätä nuorilla. Joo, joo. Herätä palautetta kunnolla. Kyllä, ja monen tasoisella. Lapset, nuoret, vanhemmat, ruotsinkieliset, romanit, saamelaiset. Okei, selvästi te haluaisitte keskustella lisää, mutta me nyt ollaan luvattu vapauttaa teidät perjantaihin ja viikonloppua viettämään. Siellä on kaunis ilma ja tori vielä täynnä. Kiitos kaikille ja hyvää viikonloppua. Heippa.